Sattu peppeli. Tänne. Joo. Ihan oikeesti. Joo. Seuraava hauska laita. Se on vielä hauskempi. Nyt tarvii. Mä olin yksin täällä. Mä reenasin jo. Ei oteta nyt. Nyt vähän ryhtyy. Vartoo nyt vittu vuoroon. Nyt. Ei. Paikka. No, varttakaa nyt ryhtiä vähän ja... mä yritän nostaa, anteeksi. Pitää vähän niinku nää... laittaa jotain kalkkia nää painonnostoja. No niin, eteenpäin. P-score! Mitäs tää on hyvä tyttö? Nimenomaan jotain hyvää tyttöä, juu. Mitä poliiseja?